Hyvin ehdittiin. Meillä on vielä 10 minuuttia laivan lähtöaikaa. Jaksatko sä nyt kantaa ees näin painavaa reppua? Totta kai mä jaksan. Niin, mut laivan rannasta mökillä on sentään 2,5 kilometriä. No oonhan mä kulkenut rinkakas paljon pidempiäkin matkaa. Ja tuleehan serkkupojat Tomia vastaan. Sulla on luettelo kaikista meidän pysähdyspaikoista. Lähetään sähkö, jos jotain sattuu. Isä ja minä ajetaan tänne vuorokaudessa, jos tarvitaan. Ei meille mitään sattu. No Jaskaan on 18 ja Paulikin melkein 16. Ja koko kylän väki on niille tuttuja. Kyllä te pärjäätte. Noniin, menehän jo, että kun myöhästynyt laivasta. Kun se painaa, anna isä kantaa sen laivaa. No kai se nyt painaa, kun sä tunget sinne koko ruokakomeron ja jääkaapin. Kyllä mä jaksan. Hyvä loma, Tomi. Noniin. Terve nyt sitten. Pari viikon päästä nähdään. Ja terve sinäkin. Muista olla Tomille kaverina. Roi, pysy siinä. Hyvää lomaa teillekin. Sano Jaskalle ja Paulille terveisiä. Ois tietysti pitänyt kertoa. Sinne ne nyt meni. Mihin mä olin ajatellutkin, että viimeistään rannassa, mutta... Loma peruuntunut. Emme pääsekään tulemaan. Ensi kesänä paremmalla onnella. Jaska ja Pauli. Kyllä me pärjätään kahdestaankin. Mennään. Meillä alkoi nyt loma. Ois sittenkin pitänyt jättää jääkaappi himaan. Nyt varovasti. Tule. Tuohon noin. Joo. Käydään tähän. Kyllä me selvitään. Kerrotaan isälle ja äidille sitten loman jälkeen. Hei Eesa, otetaan tuolla. Hei pojat, odottakaa vähän, saadaan muutama sementtisäkki mukaan. Onko sulla paljonkin niitä? Ei niitä montaa ole. Sehän on itse lynkkä. Hei, grabbar! Manne kiinni puuroosista. Mikä syö saarelle tämän kunnian? Raski! Saamari, sä kuule. No entäs sitten? Anna mulle tuo toinen laatikko, niin pääset helpommin alas. Lynkään nyt ois tullut vaikka 10 tollasen laatikon kanssa. Näkehän se jo hartioista. Pist siihen vaan. Kyllä mä sen saa jo siitä. Kiitti.
Mihin sä olet sitä rakkia kuskaamassa? Saarilla pitäisi olla kielto, ettei kaupunkilaisrakkeja saa tuoda sinne. Ei 4 eikä 2 jalkaisia. Tuo rakki yksinään syö yhtä paljon kuin 2 miestä. Kenenköhän kellarista nekin ruuat mahtavat kadota? Vaikka meille ei sattunutkaan mukaan rahasäkkiä, niin kyllä me ilman sun kellariaskin pärjätään. Älä unohda minun varoittaneen tuosta rakista. Voi olla, että joudut vielä palaamaan toiseen suuntaan yksinäsi. Mitä se Rask kävi oikein raakkumassa? Ei paljon mitään. Tuntuu vihaava koiria. Raski vihaa kaikkia. Se kuvitteli omistavansa koko saariston. Ois sekin vaan pysynyt Ruotsissa. Täällä on ollut 2 vuotta ihan rauhallista. Kuka se oikein on? Se on yksi kalastaja meiltä päin. Se Lynka isä. Raskisen nimi on. Ja se on samanlainen paska kuin poikasakin. Aina sekaantumassa joka asiaan. Hei, mennään alas. Limulle ja munkille. Tuolla buffetti. Sido sä toi koiras kiinni, niin lähtää limulle. En mä sitä mihinkään sido. Ei se oo tottunut semmoseen. Roy, paikalla. Ai se on Roy. Mikäs sun nimes on? Tomi. Mua sanotaan Mölsäks ja toi Ruipelo on Kari. Roi, vapaa! Hyppy! Hyvä. Jumakaut. Se vetäis se suoraan keuhkoonsa. Siinä ja siinä pystyisikö Kari parempaan toimintaan. Ei, tää on mun! Minne te ootte menossa? Meille Pääsaareen vai jonnekin pitemmälle? Pääsaareen. No sedällä on siellä mökki. Viitaloilla. Onneksi olkoon! Ihan Raskien naapuriksi. No on siis sentään Salmi välissä. Raskit asuu saaressa ja ne ei koskaan liiku juuri siellä. Yök! Ei käy kylälläkään moneen viikkoon. Mä kuulin niiden tulee takaisin Ruotsista kuukausi sitten. Näin ne nyt vasta ensi kertaa. Miksi ne tulee takas? Tuleekohan Lynkkä taas kouluun? Tule tai ei, mitäs se meille kuuluu? Mutta ketä muita sinne huvilalle tulee? Veljekset vissiin. Voi olla, että ei tulekaan. Ainakin aluksi me ollaan 2. Siellä voi olla melko yksinäistä. Ainoa naapurin pantereen puolella on hanskalla hiljaa. Käydään kattoo sua joku päivä. Ton kanssa ei varmaan tarvitse pelätä. Korkeintaan vihollisten puolesta. Se on vielä pahempi kuin aamulla. Se rauhoittuu heti kun pääsee kantelle.
Hakki päähän vaan, niin saadaan se plankonkille. Täällä tulee pahaa jälkeä, jos toi rupee riehumaan kannella. Ainakin aamulla rauhoittuet, kun pääsi laivaan. Koittakaa nyt saada se rauhoittua. Noin hoiti se aamullakin. Nyt se tulee kiltisti kuin sun koiras. Rauhassa vaan. Ai. Tänne näin. Kovasti. Katso siihen. Nosta. Roi hiljaa! Vasta jalka. Nosta. Ai. Näin. Hiljaa! Kauppia ja luotsin pojat tietysti. Ja kaupunkilaisjuippivahvistuksen. Ei muuta kuin remmillä selkään. Paras kun ei niihin koske. Minä en nyt takaa itseäni, kuka siinä käy. Minun kanssa näiden ei kärsi joutua vastakkain. Älkää tehkö mitään äkkinäistä liikettä! Minä vielä tapaan tuon uutta. Jumaliste hullu. Ilman tuo koira Raski olisi pistänyt turpaa. Jos kun vielä Lynkkä kertoo faijalle. Kertoko? Ois nekin pysynyt siellä Ruottissa vaan. Joo, ja syksyllä tavataan koulussa. Onko se teidän luokkakaveri? Samalla luokalla se on, mutta ei se mikään kaveri. Jos ne luokalla. Miten niin? Niin kauan. Saamari voidaan kastua ennen kuin keritään kotiin. Mene sitten tätä tietä vain pari kilometriä, tulet melkein meren rantaan. Ja siitä sitten vasemmalle kärryyn. Sitä muutama 100 metriä, sit ootkin jo perillä. Tunny ennen kuin kastuu. Luuletko, että te osaatte sinne? Joo, kai me löydetään. Muistahan mä jotain jo entuudesta. Ei oo kyllä kovikaksi, jota sä tuot tässä ilmas mökille. Mitä sä kuppaat? Lähettiin. No terve. Moi. Kai me löydetään. Mennään. Kuuntele. Toi on meren kohina. Ollaan kohta perillä.
Kipi! Tossa se on! Mökki on tuolla ylempänä. Mennään. Vihdoinkin. Nyt mennään sisään. Mitä? Mitäs nyt tehdään? Pakkohan meidän on sisään. Ei helkutissa. Jos meidän kerta pitää murtautua, niin tehdään se sitten siististi. Amatööri murtautui alta aika hyvin vai mitä? Ja jos sä kerrot tästä jollekin, niin mä sanon, että sä yllytit. Se on sitten 2–6 vuotta. Voi. No ei välitetä. Ei tää ainakaan huonommaksi voi muuttua. Roi hiljaa! Roi hiljaa. Kyllä mä rauhallisesti vaan. Ei anneta niitten pelotella meitä. Sisään.
Kari voi antaa lamppuöljyt, ne on tuolla rannassa. Miten sujui viime yönä? Se paini mahtava myrsky. No mikä ettei. Luulisin, että on kaupunkilaiset käydä kolkkoa ukkosessa. No on sitä ukkosta kaupungissakin. Kummituksia harvemmin. Mitä? Joku yritti pelotella meitä viime yönä. Mut sai Roilta äkki lähdä. Roi tänne! Pannaks täyteen? Joo. Se ei sit ollut mä, vaan mölsä. Roi maahan! Täällä on irtokoidista samat säännöt kuin mantereellakin. Mä en huomannut koko pussia ennen kuin mölsä iski sen käteensä. Mä näin, kun se puhas siihen. No miksi et helvetissä tehnyt mitään? Mä toivoin, että se tamma putoo selälleen siihen laiturille. Mieluummin niin, että joku jää sen alle. Mitä paha se hevonen on sulle tehnyt? Tai se mies? Ois kerrankin joutunut luotsipoika vastaamaan omista tekosistaan. Oisit pysynyt siellä buuroosissa. Älkää nyt ruvetko tappelemaan. Voidaanhan tässä olla kavereita. Mä en oo kenenkään teidän kaveri. Enkä tuu koskaan olemaankaan. Lynkästä nyt ei kannata välittää. Aina se on ollut tommonen paska. Mikä se oikein nimi on? Rane. Meille se on aina lynkkä. Mä sanoin sitä lynkäksi, vaikkei sillä oiskaa tollasta jalkaa. Mut teistähän voi tulla vaikka henkiystävät. Toivottavasti tuleekin. Kari! Roi paikalla. Poika hei! Oppas meille muutama olut. Ei ton ikäinen poika vielä mitään saa. Niin ja sit vielä tää lasi. Voitteko te tilata? Tässä olisi mitat. Joo, kyllä. Meillä tällainen löytyy. Minä voin leikata sen illalla. Sopiko, että haet sen huomenna? No joo, kyllä se sopii. Selvä. Ei muuta. Paitsi muovikassi. Eikös ovet ole riittänyt, kun on täytynyt ikkunasta läpi mennä? Leikkihän minä. Se olisi sitten 145 ja 20. Jos mä ottaisin vaan ton petroli. Eivät sattuneet rahat mun kaupoihin. No,
No ehditään sinä huomenna maksaa, kun tuo hakee se lasin. Anna lapulle. No jos mä kuitenkin otan vaan ton petrooli. Se on sitten 14,50. Isä antoi sen 500 sen edellisenä iltana. Sinne se jäi yöpöydälle kirjan väliin. Unohdin se sinne, kun olin hermostunut. Meillä on vielä muutama kymppi rahaa. Sen verran, että päästään just takaisin kotiin. Roy! Ei me mihinkään takaisin lähetä. Kyllä me pärjätään ilman rahaakin. Me safkaa ainakin viikoksi ja lisää me saadaan merestä. Mennään. Roy, sivulle! Onko se vihane? Ei tää mitään tee. Päivää vaan. Etkö sinä ole se Viitalan Pentin veljenpoika? Joo, mä oon Tomi. No päivää nyt taas, pitkästä aikaa. Onko sisä ja äiti huvilalla? No ei, me ollaan tän Roin kanssa kahdestaan. Ai jaha. Sitä on tultu yksin sukuloimaa. Onkos Viitalat koko perheen kanssa vai veljeksetkö vaan? Me ollaan nyt talku ainakin kahdestaan. Kahdestaan? Eikö se ole yksinäistä sillä lailla? Ei, me kalastellaan ja vietetään lomaa. Kyllä me hyvin pärjätään. Mä ajattelin, että voisiks mä tulla teiltä hakemaan maitoa ja jos vaikka perunaa, kun se olisi niin kuin lähempänä kuin kauppa. Ja... Tietysti. Täältähän ne Viitalatkin hakee silloin, kun ovat mökillä. Vaikka harvoin ne nykyään enää täällä käyvät. Seisoo tyhjän panttina kallis huvila. Mutta tulkaa nyt. Mennään sisälle. Minä keitän kahvit. Tulkaa vaan. Tai sieltä löytyy jotain tälle kaverille. Tässä on maidot ja perunat. Peset pullot ja tulet hakemaan. Minä olen täällä kotona kaiken aikaa, kun en viitsi tämän jalan kanssa paljon kävellä. Ai, haluaisitko sinä lisää? Ei se mitään tarvi. Sä oot syönyt jo puoli pitkoa. Täytyyhän sitä nyt noin komeelle koiralle. Ottaisitko lisää kahvia? Ei kiitos, kyllä tää riitti. Tästä maksusta. Minä olen ajatellut niin, että sinä voisit maksuksi tuoda kaloja, kun kerran kalastella meinaat. Minä en ole tänä kesänä jaksanut katiskoilla käydä. Joo, kyllä se käy. Ihan mielelläni mä. Saisinhan minä siltä kauppiaalta, kun se käy täällä 2 kertaa viikossa hakemassa munia ja vihanneksia. Mutta kun se ryökäle ottaa niin hirveät hinnat, eikä maksaisi munista juuri mitään. No kiitos paljon ja näkemiin. Me tuodaan huomenna kaloja. No niin, tuokaa sitten vaan. Näkemiin. Kato nyt mitä mä sanoin. Pitää osata järkätä asioita. Yksi oli heti lähes kohti. Surkea pessimistä.